Mä mennään nyt seikkailulle Lammassaariin. Mut väsyttää ihan sikana. Mä oon jotenkin unirytmi ihan sekaisin. Kello on 7.38. Mä oon nukkunut tuolla ulkona. Nyt viime yönäkin oli niin kylmä. Mä heräsin vähän välisin, että mä oon ihan jäässä. Nyt muuta soi Matiaksen herätyskello. Mä olin saanut kutsun yhteen PR-tapahtumaan, mikä alkoi 9 aamulla, niin sen takia mä olin nyt noin aikaisin hereillä. Sitten mun meikki olikin valmis ja mä lähdin kohti Helsingin keskustaa. Tää oli siis tämmönen Tuoksujen aamu-niminen tapahtuma, siellä sai aamupalaa ja päästi tutustua tällaiseen Osmia-nimiseen tuoksuyritykseen. Ja mä arvuttelin tossa tuoksuja. Kaikki meni muuten oikein. Täällä onkin siis yllättävän lämmin. Mä laitoin aamulla ihan sikana päällä, kun mä ajattelin, että täällä on tosi kylmä ja nyt tuolla tulee ihminen mut kringettää. Mä oon oikeesti ihan soija nyt. Musta tuntuu, että nyt kun mä menen kotiin, mulla on ehkä silleen 1,5 tuntia aikaa, niin mä vaan ihan vähän kevyemmät vaatteet. Ja sit sen jälkeen me mennään Matiaksen kanssa asuntonäyttöön. 2 asuntonäyttöön. Oikeesti mun työhuoneessa on tällä hetkellä ihan jäätävä kaos. Ei hyvältä näytä. Mun pitää nyt alkaa tekemään töitä. Et me kerkeen tehdä tässä ehkä 2 tuntia töitä ennen kuin minun pitää lähteä. Niin, nyt aloitan työnteon. Juu. Moi Pirtsukka. Pirre on tuolla ihan silleen, että se haluaisi leikkiä. Okei, kyllä minun pitää hetki leikkiä Pirren kanssa. Oot, tuleeko sieltä? Sieltä tuli postia, niin. Minä esittelen teille nopeasti, miten me saitte olla tapahtumassa mukaan tällaisen koivun tuoksuisen nestesaippuaan. Sauna vihdoin tuoksui sen saunatuoksun. Ja sitten täällä oli vielä tämmönen puolukka shampoo. Miehän on siis käyttänyt joskus Osmian, muistaakseni koivu shampoo tai hoitoaine. Hauska testata tää puolukka. Mä nyt kerkesin tossa hetken tehdä töitä. Ja sit me vaan yhtäkkiä tein sit apua, kellohan jo 1, että mun pitää lähteä. Ja laitoin nyt tämmösen vihreän maksimekon päälle. Hei rakas. Okei, nyt on tullut aika lähteä eteenpäin. Onks tää farkkutakki kiva? Mie en nyt osaa jotenkin päättää mun outfittia. Ehkä mä laitan nyt tän farkkutakin. Tää ei ole niin kuuma, jos sitten paistaa tosi pahvasti aurinko. Tää löytyi Barcelonan yhdeltä kirpparilta. Yes! Let's go! Tässä kohtaa mä oottelin Matiasta ja sitten me mentiin yhdessä asuntonäyttöön. Käytiin katsoa 2 eri asuntoa, mitkä oli molemmat ihan superhyviä. Ja sitten me päätettiin, että mennään Lammassaareen miettimään, että kumpi kämppä myös vuokrataan. Mun pitää nostaa se. Mikä sinne? Siis lusikka, kun no. Tuolla se on. Nuppu aina siltä vain. Mulla oli pannakotammakunen tää. Ja me mennään nyt seikkailulle Lammassaareen, koska Lammassaari on ihana paikka. Niin, let's go! Tää on siis Lammassaari. Tää on aivan upea paikka. Ihan Helsingin ytimessä, tai no ei ihan ytimessä, mutta lähellä ydintä. Niin jos et ole koskaan käynyt täällä, niin suosittelen käymään vai ainakin kerran kesässä, koska tää on aivan upea paikka. Mä oon siis ihan hullaantunut digikameroista tällä hetkellä. Mä ostin torista tommosen vanhan käytetyn digikameran ja nyt mä kuvaan sillä ihan joka päivä. Vaarallinen alue. Tässä lukee vaarallinen alue. Lampaathan on tosiaan tuolla noin, mutta niin. sinne ei nyt saa mennä. Siis mä en oo ikinä nähnyt lampaita täällä. Ja sit kaikki aina puhuu niistä lampaista, että juu, Lammassaaren pitkospuut ja siellä on lampaita. No ei paljon lampaita näy. Vaarallisia alueita vaan. Ja mites me sit, me ehittiin jo miettiä tässä Matiaksen kanssa, että voisiko täältä vuokraa kämpän. Niin. Tää olisi mun mielestä eeppinen kyllä asuinalue. Mä voisin siis täältä ostaa tämmösen mökin. Niin. Jollain on. Mm. Ja haluat sen myydä. Veikkaan, että on aika hintavia tällaisella alueella. Vaikka onkin pikkumökkejä. Niin voisin kuvitella. Mut eihän me jatketaan sitten, etsitään jotain muita eläimiä. Okei, nyt me mennään tarkkailemaan lintuja. Niin pitää olla tosi hiljaa. Joku ottaa kuvia tuolla. Okei, no sitten. Ei mä sit mennä sinne. Ei mennä pilaamaan, se on toksia. Me löydettiin sitten kuitenkin tämmönen toinen paikka, missä pääsi tarkkailemaan lintuja. Ja kyllä me jonkun linnun tuolta näin, mutta ehkä olisi pitänyt olla kiikarit mukana. Ylipäätänsä Lammassaari on niin ihanan vibe-paikka. Siis me rakastan sitä yli kaiken. Niin rakas Pirre. Varaston inventaario. Tää on täynnä. Älä sensuroi tätä.
Siis oikeesti mä oon ahistanut niin pitkään se, että tänne ei mahdu edes kävelemään sisään tänne varastoon. Mutta tässä suurin osa on jotain miuki. Kato, nää on jotain joulukoristeita. Mutta ei niistä voi luopua, koska joulu on joka vuosi. Meillä on näitä myös tuolla häkkivarastossa. Tuolla on kyllä minulla 1, 2, 3 talvitakkiä. Me voisin noin 2 laittaa kirpparille. Oho. Ja ton mä säästän, koska se on best. Se on pitkä. Mä ajateltiin muuttaa, koska mä lähden opiskelemaan. Niin niin nyt me ehkä löydettiin kämppiä. Mä käytin tänään katsoa kämppiä. Ja ehkä me löydettiin kämppiä. Ehkä. Meillä on vielä vuokrattu sitä. Mutta se on aika vahva ehdokas. Tai siis se on ehkä valittu jo. Onko se valittu? Ehkä se on. Eikö se on? Mitä nämä on? Tämä on saanut keikalta lahjaksi. Nämä on mun itse tekemiä kynttilöitä. Kattokaa, me on tehnyt nämä itse, kelatkaa. Ja toi on joulutarjotin. Mä ostin sen kontista viime talvena. Tai jostain, ei kun Uffilta tai jostain. Tarpeellisia. Sen voi siis heivata pois. Tuo on paljon ollut käyttöä tällä. Tämäkin. Hei! Mä oon niinku queen of the pilates. Sopii sun tohon outfitin. Totta, en ois tajunnut. Nyt me aloitan kyllä, nyt tää oli merkki, että me aloitan nyt joogaa, päivittäisen joogan. Me otan tän nyt tonne. Tässä on toinen merkki, sekin sopii sun outfitin. Se sopii. Me aloitan päivittäiset joogaa ja venyttelytuokiot, mihin tarvii näitä rullia. Niin huomisaamuna herätään yhdessä joogaamaan, eikö niin? Okay. Miksi sä nauroit? Nauroin vaan, koska sun piti... Sä oot ollut niin kauan varastossa, että sulla meni hetki miettiä, että mikä tää ees... Niin. Ei saakeli. Ja siis tässähän on meidän tämä kuntopyörämme. Että täällähän on kokonainen kuntosalikohta.